Reinolan Sanni Remaxilta aurinkoista päivää. Me ollaan täällä Sastamalan Jussin pellossa päättyvän kujan perällä. Tuo perällä on enää sitten puistoalue, eli tämä pitkä sivu tontista rajoittuu tuohon puistoalueeseen. Tässä on tämmöinen 75 valmistunut, noin 113 neliö asuinpinta-alaltaan. Kiva yksitasoinen omakotitalo. Täällä on tämmöinen oman aikansa tuotos, eli atrium piha. Päädyssä on autotalli ja varastoa, kylmää varastotilaa. Ja tosiaan on sitten tosi kaunis puutarhapiha. No niin, tämä on tämmöinen hyvin edullinen peruskohde. Remontoimalla saat just semmoisen kodin, kun sä itse haluat. Soita kuule Sannille ja sovi oma esittelyaika, niin tullaan tänne paikan päälle ihasteen.